Uusi päivä jälleen Muumitalossa. Katotaas, mitäs täällä tapahtuu. Huomenta Muumipeikko, huomenta Muumipeikko, huomenta Pikkumyy, huomenta Muumimamma. Mulla olisi sulle hommaa. No minkälaista hommaa? Minkälaista hommaa? Tule minun kanssani marjastamaan ulos. Okei, okei, mä voin tulla marjastamaan. Eikö lähetä marjastamaan lähimetsään? Joo, eli se metsä on täällä päin. Ei vitsi, moikka Pikkumyy, moikka. Vitsi, sulla on siisti kurpitsa tässä. Laittakaa kommentteihin, jos te koristelitte kurpitsoja tänä Halloweenina. Mä ainakin koristelin yhden kurpitsan. Joo, eli sit tänne päin. Ai vitsi, moikka Nuuska Muikkunen. Moi, miten menee? Mulla menee tosi hyvin. Joo, hei, mä meen mammankaan marjastaa. Mamma meni marjaan, mustikkaan, mamma ei mahtunut. What? Toi vitsi ei nyt ihan toiminut. Eli täällä. Ei vitsi, kato moikka Mörkö. Moi Mörkö, miten menee Mörkö? Okei, eli tässä on näitä marjoja. Vitsi, jos olisi nälkä, niin näitähän voisi maistella. Hei, otassa Mörkö siitä yksi marja. Ootteko muuten nähnyt nämä mun aikaisemmat muumivideot, koska niissä on myös Mörkö mukana. Ja ne on aika jännittäviä. Täältä lisää. Tänne ehti kasvaa jo lisää marjoja. Hei mamma, maista, että onks ne ihan hyviä. Joo, sä oot kyllä löytynyt tosi hienon marjapaikan Mörkö. Mamma, mitä sulle tapahtuu? Mamma, muumimamma, mitä sulle tapahtuu? Oliks se myrkkymarjoja? Mörkö, älä syö sitä. Oh, heitetään nää pois. Ne on myrkkymarjoja. Ei vitsi. Mitä täällä tapahtuu? Mä en tiedä. Ehkä kannattaa hakea lääkäriapua. Ku ei muumimaailmassa oo lääkäreitä. Ei vitsi. Hei, nyt on hätätapaus. Käy kysymässä muumipapalta apua. Joo, mä käyn kysyä muumipapalta apua. Autatko sä Mörkö mua kantaa muumion mamman tonne muumilaaksoon? No totta kai voin auttaa. Nyt on tilanne sos. Muumimamma on myrkyttynyt. Voi ei. Nyt tilanne on sos. Osaatteko te auttaa jotenkin? Osaatko muumipappa auttaa jotenkin? Mä oon nähnyt tämmöstä vaan kerran elämässäni. Joskus vuosia sitten söin erään myrkkymarjan. Olin lähellä tuhoutua sen marjan takia. Voi ei, selviääkö äiti? Selviääkö muumimamma? Selviääkö muumimamma? Ei, jos muumimamma ei selviä, mä en kestä. Minä vielä ehdotin sitä marjastuspaikkaa. Mörkö, tää ei oo kenenkään syytä. Mitäs meidän pitää nyt tehdä? No on yksi keino. Sinun täytyy lähteä kaukaiselle saarelle, OMCraft, hakemaan salainen yrtti. Se salainen yrtti sisältää ainesosaa, mikä kumoaa kaiken myrkytyksen. Ja vain siten muumimamma selviää. Salainen yrtti. Okei, salainen yrtti. Tiedätkö sä missä se on? Tiedänpä hyvinkin. Mä oon viimeksi käynyt siellä saarella Ysärin laman aikaan, kun mulla ei ollut töitä. Ja oli pakko saada jostain töitä, niin mä löysin semmosen paikan kuin Hattivattien saari. Mutta mä varoitan, se matka saattaa olla tosi vaarallinen. Joten sinun tulee lähteä jonkun meidän kanssa sinne. Kuka mun kanssa vois tulla sitten? Minä olen ainakin kiireinen työhakemusten kanssa, joten minä en voi tulla. Okei. Hei, muumipappa. Mikä sun nimi oli? Muumipeikko. Muumipeikko. Pystytkö sä tulemaan mun kanssa? No kyllä mä pystyn. Okei, hyvä. Eiköhän lähetä etsiä salaista yrttiä, ettei muumimamma tuhoudu. Muumipappa, ootko sä ihan varma, että Tuutikki antaa meidän lainata sen venettä? No totta kai Tuutikki antaa lainata sitä. Olimme hippiaikoina mitä parhaimmat ystävät. Menkää laivaan ja hakekaa Hattivattien saarelta salainen yrtti. Aikaa ei ole hukattavaksi. Muumimamma, koita kestää. Me tullaan ihan pian. No niin, tuu muumimamma. Kuka sä oot? Muumipeikko. Tuu muumipeikko. Mennään. Hyvää matkaa, OM, Craft ja Muumipeikko. Pysykää turvassa. Me pysytään. Moi moi. Sit lähetään. Ja niin muumilaakso jää meidän taakse. Huhhuh. Hei, tässä välissä mä sanon, että laittakaa like, jos te tykkäätte muumeita. Nääksä Muumipeikko missään mitään? Onko täällä missään? Mikä tää on? What? Mikä tää on? Hetkonen. Halo? Onks tää joku teatteri, mikä kelluu? What? Löydettiinkö me joku kelluva teatteri täältä? Mitä ihmettä? Okei. Onks täällä ketään? Saankohan mä nää verhot jotenkin auki? Ei täällä oo mitään, Muumipeikko.
Musta tuntuu, että me ollaan eksytty. Musta tuntuu, että me ollaan ihan eksyksissä. Me ollaan keskellä jotain merta. Oi ei. Mikä tuolla menee? Näinkö mä just oikein? Mikä toi on? Mikä toi on? Onks tää merenneito? Onks täällä merenneitoja? Onks Minecraftissa merenneitoi? Hei Muumipeikko, mun on pakko käydä katsomassa, mistä on kyse. Moi! Merenneito! Vitsi, ei tuossa happea tuolla veden alla. Muumipeikko, mä löysin jotain tosi outoa. Mä löysin jotain tosi outoa. Hetkone, mulla on idea. Jos mä annan niille lahjan, niin tulisiko ne sitten? Merenneito! Moi! Osaatko sä neuvoa, että mihin suuntaan meidän pitää mennä? No teidän pitää mennä tietenkin länteen päin. Pääseekö lännestä Hattivattia saarelle? Meillä on kiire. No totta kai pääsee. Menkää vaan. Länteen. Me lähdetään sit länteen, tuu Muumipeikko. Seuraavaksi me lähdetään länteen, että me saadaan pelastettua Muumimamma. Joo, eli länteen päin. Hetkone, tässä on ranta. Oh, me ajauduttiin karille. Muumipeikko, me ajauduttiin karille. Onks meidän laiva jumissa täällä? Tuo on ihan tämmöstä ryteikköä. Mitä ihmettä? Tuo on ihan tämmöstä ryteikköä. Okei, tää ei liiku tästä enää. Meidän on pakko jatkaa jalan. Hetkone, mitä nää on? Ootteko se Hattivatteja? Hei Hattivatit, me tarvitaan kipeästi teidän apua. Me tarvitaan salaista yrttiä. Voitteko se auttaa meitä? Nyt on tosi kyseessä. Muumimamma on myrkyttynyt. Pystyttekö näyttää, mihin pitää mennä? Saatko Muumipeikko mitään selvää tosta? No ehkä vähän. Ne sanoo, että tuon korkeimman puun juurella. Korkeimman puun juurella? Onko siellä? Okei, kiitos Hattivatit. Onko tää korkein puu? Tää on varmaan muuten korkein puu. Missä täällä? Siis missä täällä? Onko se täällä ylhäällä? No ei se kyllä varmaan ylhäällä, kun ne sanoo, että juurella. What? Korkeimman puu? Onko tää Mikä toi on? Salainen yrtti! Yes! Löydettiin salainen yrtti! Okei. Sit kiiruhdetaan takaisin Muumilaaksoon. Okei, toivottavasti meidän vene lähtee tosta käyntiin. Työnnetään se pois. No niin, sitten mennään. Nopeesti. Sitten mennään ihan sikanopeesti. Vitsi, tää muuten näyttää hassulta, kun tätä ohjaa tälleen. Siellä näkyy jo Tuutikin koti. Tuutikin koti näkyy jo. Ei enää kauaa. Ai, siellä se on. Siellä se häämöttää ja me ollaan karilla. Ei se mitään, mä juoksen. Sori Tuutikin vene. Tuutikki nyt menetti sen laivan tonne karille. Mä menen uiden loppuun asti. Wow, mä uin Muumipeikko kädessä. Mitä ihmettä. Noniin, hei. Mä sain tän salaisen yrti. Mitä mä täällä teen? Laita se Muumimamman nenälle. Muumimamman nenälle? Siinä. Toivottavasti tää auttaa. Mitä Muumimamma alko tekee? Muumimamma vaan pyörii. What? Olen taas elossa. Muumimamma on taas kunnossa. Mun mielestä tätä pitäisi juhlistaa jollain juhlaaterialla. Eiköhän mennä takaisin Muumilaaksoon juhlistamaan tätä. Yes, vihdoin ollaan takas kotona. Ja hei Mörkö, tosi kivaa sulta, että sä leivoit näitä keksejä sillä välin kun me oltiin seikkailemassa tai tuolla laiturilla. Joo, ei mitään. Mä ajattelin nyt, kun tämmönen traumaattinen hetki, niin jos mä leipoisin vähän pipareita, että jos kaikille tulisi hyvä mieli. Ja muutenkin ne on niin hyviä, niin miksi ei? Voi kiitos Mörkö, toi oli tosi ymmärtäväistä. Ai että. Vitsi on niin siistiä oikeesti pelata Minecraftia teidän kanssa. Oli tosi kiva olla täällä kylässä, mut mun on pakko jatkaa mun matkaa. Ja mä toivon teille kaikkea hyvää. Mä tuun vielä ennen joulua moikkaamaan teitä ennen kuin te menette talviunille. Ei kai siinä. Kiitos Muumit tästä kaikesta. On ollut tosi mukavaa tehdä videoita teidän kanssa. Kaikki hyvä tulee päätökseen. Nähdään vielä ennen joulua. On aika jatkaa seikkailuja, sillä uudet tuulet puhaltavat. Ehkä vielä joskus mä palaan Muumilaaksoon. Sillä Muumilaaksoon kuka tahansa on tervetullut.